ko sait? Sinä viestini mun, sen ihan uuden. Joko sait? Joko sait? Sanat lähetin ne jo jälkeen 6:00–8:00. Nyt jo kello käy. Vielä ei sun vastaustasi näy. Kutsu viestien joukosta poimi, ja sen mukaan nyt elä ja toimi. Kadu et, jos mieliksein mun sen teet. Tee mun mieliksei, vaikka monta on ottajaa sulla. Katso mitä on mielessä mulla, jos sen teet, niin on toiveeni täyttyneet. Joko jäät, iltaan yksinäiseen ja kaipaat toista. Joko tuu, sinun luoksesi se ois niin suuremmoista. Kello käy, mä yhä oottelen. Tule vaan, haluan saada sen vastauksen. Tee mun mieliksei. Kutsu viestien joukosta poimi, ja sen mukaan nyt elä ja toimi. Kadu et, jos mieliksei mun sen teet. Vaikka monta on ottajaa sulla, katso mitä on mielessä mulla. Jos sen teet, niin on toiveeni täyttyneet. Tule vaan, haluan saada sen vastauksen. Tee mun mieliksei. Kutsu viestien joukosta poimi, ja sen mukaan nyt elä ja toimi. Kadu et, jos mieliksei mun sen teet. Vaikka monta on ottajaa sulla, katso mitä on mielessä mulla. Jos sen teet, niin on toiveeni täyttyneet. Jos sen teet, pian ihanan ansaani meet. Jos sen teet, niin on toiveeni täyttyneet.